minkälaista oli leijonapaita pukea päälle tänään? No olihan se ihan kiva, että aluksi vähän jännitti, mutta kyllä sitten pääsi hyvin peliin mukaan. Ja oli ihan kiva pelata sillä. Pääsi käyttämään vahvuuksia hyvin. No ainahan se paremminkin voi mennä, mutta ihan hyvin meni, voi olla ihan tyytyväinen. No pelattiin ihan hyvin ja oltiin pelin päällä, mutta olisi maalieessa olisi pitänyt ehkä olla vähän vahvempi, oltaessa saatu enemmän maaleja tehty. Muuten ihan hyvä peli. Entä sitten ketjun peli? No yllättävän hyvin on löytynyt. On ollut kiva pelata noitten kanssa. Toivottavasti tullaan pelaa enemmänkin.